No niin, hyvää yötä tai iltaa, YouTube. Elikkä minä oon Marko Heikkinen. Döpdidiu. Döpdidiu, juuri niin. Ja niin minä oon nyt uusi tämmönen vloginpitäjä. Ja. Minä oon tässä yöllä yrittänyt saada niin monta videoa, että minä saisin laitettua hetki pieni. Laitettua tuonne YouTubeen ihan ekan videon. Ei mikään onnistunut. 2 äskeistä. Minä on sanonut puhua toisessa ekassa ja sitten toisessa menisin tiputtaa kameran lattialle, eli todella niinku fantastiko. Mutta jospa tää nyt onnistus kuitenkin. ja. Minä tosiaan rupeen pitämään vlogia silleen, että ihmiset voitte siellä käydä, jos haluatte katella meikäläistä ja seurata minua ja tälleen siellä. Niin mie pidän siellä, minä otan sinne videoita ihan silleen niinku. No kuitenkin niinku vähintään niinku kerran viikossa, mutta mahdollisimman usein, että minä kuitenkin rupesin innostumaan nyt tekemään näitä videoita ja ihan ouosti tosissaan innostun tekemään videoita ja tästä loppuu kohta muuten akku. Joo, niin minä en nyt paljon kerkeä tässä pölisemään. Mutta kun tosissaan sanon, niin seuratkaa ja. Minä on 18 vuotta muuten, by the way. Täytin vasta tuossa huhtikuussa. Ihan jees. Ja. Tänään on viimeinen työpäivä kesätöissä. Kello on ton verran. Nytten. Ja. Tässä kohta nukkumaan. Nyt kohta. Kalan tän videon nyt saanut, otan hetki. Vielä. Joo, kohta loppuu akku, jotenka seuraatkaa ja tulkaa, tilatkaa minun channelia ja tykkäilkää ja jos ette tykkää, niin ihan samaa kommentoikaa ja pyytäkää jotain erikoisia videoita ja muuta. Mut mun pitää sanoa, että moi, kohta loppuu akku, joten katelkaa. Bye bye.